Vieläkin? Joo, tule. Onks tilaa? Joo. Mä en tiedä yhtään miten lähellä toi oikeesti on. Ja sen takia retkiautolla ajaminen on välillä aika stressaavaa. Mut nyt selvitetään, että voiko tämä ratkaista tän ongelman. Vielä. Mä en näe mitään. Tule. Vieläkin? Joo. Tässä on ehkäpä retkiauton rasittavin osuus. Sä et oikeesti näe mitä tuolla takana tapahtuu. Usein joutuu arvata tai pyytää jonkun ohjaamaan. Ja teoriassa tähän on yksi todella simppeli ratkaisu. Kauan tässä kestää asentaa tää kamera? No niin, otetaan aikaa. Se on siinä. Kiinnostavin osuus tästä kamerasta, mitä et osais arvata, niin tehdään videon lopussa. Eli kannattaa katsoa loppuun asti. Mä yritän olla osumatta tuohon puuhun, mikä on ihan täysin relevantti huolenaihe. Eli mulla ei ole kameraa eikä ketään apuna. Ja katsotaan miten onnistuu parkkeeraus. Sitten 2, sama paikka, sama kohta kameran kanssa. Näkyy mukana ja tuohon saa ton kursorin. Tää on vielä 3. testi tuolla ahtaassa mökin pihassa. Hyvin mielenkiintoinen tilanne, koska kato peilistä. Ei mitään. Kato peilistä. Ei mitään. Kato kamerasta. Tavarat ihan tuossa suoraan auton takana. Mutta nyt siirrytään testiin 1, eli pakitetaan ilman kameraa. Sitä puuta ollenkaan. Ton verran näkyy peilistä. Jos tuolla olisi jotain nyt takana tai alla, niin mulla ei olisi kyllä mitään tietoa siitä. Että mä en uskaltaisi mennä enää yhtään taaksepäin. Jep. Olisi jäänyt vielä metrin verran tilaa. Otetaan kamera kanssa käyttöön. Ja niin, ja tää on hyvin simppeli, eli Wifillä. Sitten avataan toi. Näkyy. Ja tuohon saa ton kursorinkin päälle. Noin. Nyt. Noniin. Siinä on pissiero. Eli ei tarvinnut pysähtyä kertaakaan ja suoraan tuolta yhdellä liikkeellä tohon. Oli kyllä todella smoothi. Jollain magneetilla. Joo, siinä on siis magneetti kiinni. Otetaan siitä kuva. Noin. Se tanssii siellä menemään. Nyt kokeillaan ajaessa tota kameraa, että miltä se näyttää. Tässä on muuten joku ihan jäätävän pitkä akku. Se oli tyyli, oliko se 180 päivää niinku valmiustilassa tai joku ihan jäätävä. Tota ei kyllä ihan hirveän usein tarvii latailla. Kokeillaan vetää vähän ahtaampi parkki. Ja tää muuten samalla on tosi kuoppainen tie ja tuo magneetti ei selkeästi irtoa mihinkään. Totta, kamerakin hytky varmaan aika Niin. paljon. Kapea ja jyrkkä. Vedetään ihan puhtaasti ton kameran avulla takas alas. Joo, itse asiassa aika lähellä. Eli tällä hetkellä itse asiassa on hyvin mielenkiintoinen tilanne, koska kato peilistä. Ei mitään. Kato peilistä. Ei mitään. Kato kamerasta. Tavarat ihan tuossa suoraan auton takana. Alright. Yrittäjällisesti camping modessa kaikki on chillisti. Ollaan tässä juomassa juomaa ja tabletilla tuohon kameraan. Kuka tuolla on? Ei. Mikä tyyppi toi? Eli tämmönenkin käyttötarkoitus tällä. Ne, jotka katsoivat viime videon, tietää, että on tulossa vähän upgradeauksia autoon.
Yksi upgradeaus on tässä. Se on siis täysin kesken ja tää koko auto on täysin kesken, kuten huomaat. Tästä ulos. Sain näkyvyyden, mitä tuolla auton takana tapahtuu. Samoin nyt siitä tulee auto ohi. Noin. Eli mä näen koko ajan mitä siellä. Tää on semmonen, tää camping-ominaisuus on nimenomaan semmonen, mikä mun mielestä on tosi siisti. Ja jos ne olisi vaikka jotain tosi epäilyttäviä tyyppejä, mä voisin ottaa niistä kuvaa tai videota tallennettuna tänne. Ja nämä kuvat muuten tallentuu tänne. Siinä näkyisi vielä, jos tää olisi joku epäilty jostain, niin olisi aika tunnistettavissa tosta. Tässä sitten on huonompia puolia. Jos vertaa vaikka akkuun yhdistettyyn peruutuskameraan, niin toki tää pitää manuaalisesti laittaa päälle, kun sä lähdet pakittamaan, ellei sä pidä sitä koko ajan päällä. Ja toinen juttu on tietysti se, että tänhän voi tästä vaan napata. Jos ajaisin Helsingin keskustassa ja parkkeeraisin ja jättäisin sen katolle, niin en tiedä kuinka kauan se pysyisi siinä katolla. Mutta sitten taas toisaalta sen saa hyvin nopeasti irti kiinni. Okei, mutta lyhyenä summauksena. Jos sulla ei ole peruutuskameraa sun retkiautossa tai autossa, ei ole väliä onko retkiauto vai iso auto vai pieni auto, niin voin suositella helppoa ratkaisua. Näitä löytyy Lumisen verkkokaupasta. Tässä on QR-koodi ja linkki on tuossa alla. Ja jos haluat nähdä lisää videoita, ota ihmeessä tää kanava tilaukseen. Videoita tulee viikoittain. Kiitän katselusta ja nähdään ensi kerralla.